kaikki saa uuden bitumin katteen. Terve! Ja kun tullaan Kainuun Korpi elämään, niin on tässä kävi äänestämässä tällä maailman koululla. Niin antamassa ääneni. Niin ajattelin, että kuvaanpa tästä kotiin päin, että lähden tuossa niin Viitostielle. Mitä siellä näin? Minkälaista viihdettä on? Tässä on stoppi. Tässä on aikuisen täytyy muuta kertoa tässä. Siinä on koululaisia hyviä. Joskus niitä on. Puoli pitää kertoa ainakin päin. Thank you.
me se kohtuus on. Tästäkin kahtolusta tuonne vasemmalle puolelle, niin ei muuta kuin aukeita suolta. Ja tässä ei vedetty niin aika isoja aukeita. Voisi sieltä silleen harventamalla ottaa ne nuorta meihin auki sinne. Ei se paljon päätä. Katoppas, kun autoja on sieltä tullut oikein riviin. Nyt tänne mennä surra sitä pohjalta. Tullaan te vielä yksi. Se on perässä tuolla noin tuota ilmaisi. Mennään jo ottaa sinä tarkalleen 80 autoa. 84. Päivän jatkoa kaikille.